Toivotko joskus, että arkena olisi vähän helpompaa? Että olisi kauppa, josta löytäisit kerralla kaiken, mitä kotiin tarvitset? Asiat, joita käytät joka päivä ja joita ilman et oikeastaan pärjää. Siellä olisi myös inspiroivia ja elämää helpottavia asioita. Eikä mikään tietenkään maksaisi liikaa. Apua saisit aina, kun tarvitset. Ei mielestämme mikään kohtuuton pyyntö. Clas Ohlson. Kaikkea, mitä kotiin tarvitset.